Tervetuloa vauhdikkaan Enduron SM-sarjan pariin. Seuraavan puolituntisen ajan käymme läpi kauden parhaita hetkiä Enduron SM-sarjan kesäkauden osakilpailuista. Kuulemme myös Suomen kaikkien aikojen endurokuskin Juha Salmisen mietteitä juuri päättyneen uran jälkeen. Näemme myös Enduron huippulupauksen Joni Kaivolaisen valmistautumista kohti enduroammattilaisuutta viisinkertaisen maailmanmestarin Petteri Silvaanin opastuksella. Kesäkausi käsittää 3 osakilpailua, jotka ajetaan Jämsässä, Nurmijärvellä sekä Nummelassa. Talvikauden kisoista vain 1 kisan paras sijoitus huomioidaan sarjapisteissä. Kesäkauteen lähdettäessä oli tilanne kärjen osalta tasainen niin jokaisessa SM-luokassa kuin nuorten luokassakin. Kesäkauden ensimmäinen kisa ajettiin Jämsässä, jossa luvassa oli niin vauhdikasta sorapohjaista maastoa kuin kangasmaastoa juurakoineen. Edessä oli siis varsin vaihtelevaa pätkää, joka olisi varmasti teknisesti taitavien kuskien mieleen. Vaikka sarjakärjessä oli kisaan lähdettäessä tasaista, löysi Enduro-legenda Kari Tiainen kuitenkin omat ennakkosuosikkinsa. No pitää toivoa, että tämä meidän Espanjan vahvistus löytää vauhdin ja niin nämä olisi vaikka 3. No sitten onkin, kyllä se taitaa Nikanderi aika kova olla varmaan. Ja Toni tietty toivoisi, että sekin löytäisi tässä Endurossa, niin cross countryssahan se on ihan pitelemätön, mutta nyt pitäisi löytää täälläkin vauhtia, niin siellä siksillä menisi komeasti. Tiainen nimesi siis ennakkosuosikeiksi KTM-kuskit Roni Nikanderin ja monen lajin miehen Toni Erikssonin. Aivan Erikssonin komennossa ei SM3-luokan kisa lähtenyt käyntiin, vaan Eriksson ja Tarkkala takoivat vuoron perään pohja-aikoja itselleen. Kaksikon perässä kävivät keskinäistä kilpailuaan Henri Himmanen ja Mika Tamminen, mutta aivan Tarkkalan ja Erikssonin vauhtiin he eivät kisan alkupuolella pystyneet vastaamaan. SM2-luokassa espanjalainen Mario Roman ajoi kisan alkupuoliskon aivan Kari Tiaisen ennustusten mukaan pitäen kisan 3. paikkaa hallussaan. Pienet kaatumiset hidastivat matkantekoa ja vauhti ei muutenkaan riittänyt haastamaan aivan terävintä kärkeä. Lauri Pohjonen pystyi varmalla ajollaan pitämään espanjalaisen turvallisen matkan päässä, mutta Pohjosen vauhti ei riittänyt kuin hetkittäin hurjaan menoon äitynyttä Roni Nikanderia vastaan. Nikander kellotti pohja-aikoja lähes jokaisella pätkällä ja ero Pohjoseen alkoi olla jo tuntuva. SM1-luokassa mentiin Jari Mattilan komennossa MM-kuski Eero Remeksen keskeytettyä tekniseen vikaan heti toisella erikoiskokeella. Mattila ajoi pohja-aikoja tasaisen tahtiin ja alkoi näyttää siltä, että kovimpien haastajien Matias Savon ja Aleksi Jukolan vauhti ei Jämsässä kerta kaikkiaan riitä Mattilaa vastaan. SM3-luokassa lähdettiin päivän viimeisille pätkille tasaisissa merkeissä. Taisteluparit Tarkkala Eriksson sekä Tamminen Himmanen kävivät omaa taisteluaan. Mika Tamminen kaasutteli lopun sen verran lujaa, ettei Himmanen pystynyt enää vauhtiin vastaamaan. Näin luokan 3. tila Mika Tammiselle. Kärkikaksikko Tarkkala Erikssonin välinen kisa pysyi jännittävänä aina loppuun asti. Lopulta voitto kuitenkin Marko Tarkkalalle 38 sekunnin erolla Erikssoniin. Aika rankka päivä kyllä tänään, että normaalisti SM on aika paljon helpompia kuin MM-osakilpailut, mutta nyt toi pitkä kisatauko, niin kyllä nyt tuntuu, että olisi vähän ajannutkin. SM2-luokassa ei suuria muutoksia alun jälkeen nähty. Espanjalainen Mario Roman pystyi pitämään Marko Leponiemen takanaan, vaikka kaatuiluita jonkin verran tulikin.
Lauri Pohjonen ajoi kakkospaikalla tasaisen varmasti, mutta hurjassa vireessä ollut Roni Nikander vei lopulta luokkavoiton selvästi itselleen. Ero lopussa Pohjoseen oli lähes 4 minuuttia. Nikanderin aika riitti lopulta myös yleiskilpailun voittoon. No päivä oli hyvä ja aika virheetön, että tietysti pieniä kaatumisia tuli, mutta siis tasaisen varma suoritus ja kunto ja kaikki muukin kesti koko päivä. SM1-luokassa Jari Mattilan dominointi jatkui. Aleksi Jukola pystyi hetkittäin haastamaan Mattilan ja saikin muutaman pohjaajan itselleen. Kisa kuitenkin päättyi Mattilan selkeään voittoon, sillä lopussa eroa oli lähes 4,5 minuuttia. Luokan kolmanneksi ajoi Matias Savo. Kisan jälkeen Mattila oli tyytyväinen suoritukseensa. Kisa oli tosi hyvä kyllä, että monipuolinen reitti, ajettiin hiekkaa, ajettiin kivikkoa, 3 pätkää, 4 kierrosta, tosi rankka, hyvin merkattu reitti aivan loistavasti. Oli rankka kilpailu, että flunssaa pitänyt tässä pari päivää päällä senkin takia, mutta muutenkin todella hyvä kilpailu. Jämsässä nopeita vauhtia piti siis Roni Nikander, joka vei yleiskilpailun voiton helposti itselleen. Tässä vielä kilpailun tulokset. Ja tältä näyttää sarjataulukko Jämsän osakilpailun jälkeen. Luokkiensa kärkipaikkoja pitävät siis hallussaan Mattila, Nikander, Eriksson ja Pohjola. Tästä onkin hyvä jatkaa kohti seuraavaa eli Nurmijärven osakilpailua. Katsotaan kuitenkin ensin juuri uransa päättäneen Juha Salmisen ja hänen tallitoverinsa Matti Seistolan mietteitä MM-kisakauden jo tauottua. Suomen kaikkien aikojen menestynein endurokuljettaja Juha Salminen päättää ammattilaisuransa tähän kauteen. Salmisen vetäytyessä kilpakentiltä on MM-sarjan kärkeen nousemassa nuorempi kaarti, jonka eturivissä ajaa Salmisen tallikaveri Matti Seistola. Vaikka miehet ajavatkin samassa tallissa, on tie tähän pisteeseen vienyt kovin erilaista reittiä. Uran alkuvaiheessa ei Salmisella ollut enduron suhteen mitään odotuksia, vaan asiat etenivät kuin itsestään. Jotenkin se pyörävuoli vaan on vienyt voiton, että se on ihan harrastuksesta alkanut puhaajellaan ja no sit joku houkuttelee kisoihin ja sitten mennään kisoihin ja sitten pärjätään ja mennään vähän isompiin kisoihin ja sitten yhtäkkiä että oltiin tiimissä ja menestystä tuli ja sitten yhtäkkiä, että nyt on vaan mahis voittaa mestaruus ja sitten voitettiin mestaruus. Ja silleen on mennyt, ei se mitään suunnitelmaa koskaan ollut. Seistolalla suunnitelmallisuus on sen sijaan kuulunut kuvioon alusta saakka. Kyllä mulla taas oli niin kuin ihan tarkat pläänit, että jossain vaiheessa sitten siinä 14-15 ikävuoden tietämillä tuli semmoinen, että ruvetaan tekemään sen verran hommia, että tässä tulee ammatti joskus, että se on niinku se tavoite. Ja ensiksi EM:iä ja sitten MM:iä ja sitten Jenkkeihin. Mä oon 4 täyttä vuotta motocrossin MM-sarjaa ja kaiken kaikkiaan oli hyviä vuosia. Toisaalta tuntui, että jäi vähän jotain vielä saavuttamatta niin kuin crossin parissa, kun vaihtoi enduroon, mutta taas sitten se on ollut paras päätös, mitä mä oon omalla urallani tehnyt, että vaihtaa enduroon. Salminen siis päättää uransa MM-tasolla tähän kauteen. Salmiselle pitkän ja menestyksekkään uran lopettamispäätös tuli loppujen lopuksi yllättävän helposti. Se tuli oikeastaan nyt kesällä niin kuin ekan kerta, kun se oli aika alkaa miettiä sitä että seuraavaa siirtoa. Ja se tuli jotenkin ihan selkeänä, että nyt hei, tässä on, että ajetaan tai ei ajeta sitten. Loppujen lopuksi oli piru helppo sit ottaa se, että ei ajeta. Katselee kumminkin 37 syyskuussa ja perheellinen ja paljon ajanut ja menestynyt ja en mä tiedä oikein mitä mä olisin tavoitellut. Ajanut maksimissaan 1-2 vuotta, mutta mitä sitten, ei se voittaa tai ei se sit muuta sitä hommaa mihinkään. Seistolalla on Salmisen lopettamisen jälkeen isot saappaat täytettävänään, mutta miehellä itsellään on kuitenkin selkeät tavoitteet. No kyllä se maailmanmestaruus on edelleen tavoitteena ja
Mä oon nyt 5 vuotta ajanut enduroa ja 2 henkilökohtaista MM-pronssia on tullut, että ihan en ole niihin tavoitteisiin päässyt, mitä mä uskon, että mihinkä mulla on mahdollisuudet. Mutta ensi vuotta varten sitten yritetään etsiä parasta mahdollista tiimiä, että olisi sitten se paras mahdollinen tuki takana, mikä siihen mestaruuden voittamiseen tarvitaan. Vaikka Salminen nyt ajouransa lopettaakin, jatkaa mies silti moottoripyörien parissa. Siinä on oikeastaan isoin haaste kautta aikojen, että nyt jatkaa Husqvarnan palveluksessa täällä Suomessa. Ja mitä se tulee olemaan, aika näyttää ja miten siihen pärjää, aika näyttää, mutta yritetään siihen laittaa se 100%, mitä on tähän ajohommaan. Ja enemmän oppimista kuin koskaan, sanotaan näin. Kauden toisiksi viimeinen osakilpailu startattiin aurinkoisessa säässä Nurmijärvellä. SM-luokkien kärjessä ei kukaan ollut vielä karannut haastajien ulottumattomiin, joten tärkeitä pisteitä oli jälleen jaossa. Ennakkosuosikkina kisaan starttasi MM-kuski Eero Remes, joka joutui harmittavasti keskeyttämään Jämsän osakilpailussa jo toisella erikoiskokeella tekniseen vikaan. SM1-luokkaa johtavalla Jari Mattilalla oli Jämsän jälkeen 9 pisteen kaula kakkosena olevaan Aleksi Jukolaan ja näin ollen hyvät asetelmat loppukautta ajatellen. Viime kisa meni hyvin ja nyt on pistejohto päällä, niin pystyy ajaa vähän rennommin, ei tarvii ihan voitosta ajaa ja hyvät on fiilikset. Jo ensimmäisistä erikoiskokeista lähtien oli selvää, että reitti ei ollut helppo. Aamupäivän reiteillä oli kuitenkin yksi ylitse muiden. 2 erikoiskokeen jälkeen oli Eero Remeksen ero Mattilaan jo 45 sekuntia, mutta liukas reitti huoletti myös kärkikuskia. Aika tarkkana saa olla kyllä näillä pätkillä, että siellä on niin paljon kiveä ja juurta ja se on sellaista pätkää, että siellä ei oikein meinaa välillä nähdä edes niitä, että siellä on niin paljon vihreitä tossa ja tosi tarkkana saa olla. SM2-luokassa aamupäivän kovinta vauhtia piti Roni Nikander. Nikander halusi ilmeisesti ajaa päivän kisan nopeasti läpi, sillä seuraavana päivänä odotti jo cross-country-osakilpailu Saksassa. Luokan kakkosena sinnitteli Lauri Pohjonen, joka yritti tosissaan haastaa Nikanderin. Luuletko, että saat vielä Nikanderin kiinni? No täytyy yrittää. Ei auta liian isoja riskejä tietysti ottaa, mutta täytyy nyt vähän koittaa kiristää. SM3-luokassa kiireisintä vauhtia piti MM-kuski Marko Tarkkala, perässään KTM-kuski Toni Eriksson. Monitaituri Erikssonilla oli kauteen lähdettäessä tavoitteena Suomen mestaruus niin motocrossista, supercrossista, cross-countrysta kuin endurostakin. Kisan edetessä alkoivat reittien pohjat selkenemään, mikä miellytti myös Erikssonia. Kyllä ne on paljon parempia mitä ekalla kierroksella, ne on vähän putsaantunut tossa, niin näkee ne kivet ja juuret siellä paremmin ja sit pystyy ennakoimaan paremmin. Ja vähän tuli tossa äskeisellä pätkällä käyty tuolla metän puolella. Ei siinä aikaa hirveästi mennyt, aika nopeasti pääsin jatkaa. Ja muuten on tullut ihan hyvin, ettei ole valittamista. SM1-luokassa Jari Mattila yritti loppuun saakka haastaa Eero Remeksen. Aamupäivän pätkillä rannettaan hieman loukannut Mattila ei kuitenkaan uskonut, että vauhti olisi riittänyt Remestä vastaan. Uskotko, että millä olisit voinut tulla niin lujaa, että olisit saanut kiinni? Ei kyllä millään, että taisi olla jo 2 ekan pätkän jälkeen se 40 sekkaa eroa perässä, niin se on mun mielestä se on tosi paljon. Ja niinhän siinä kävi, että heti aamusta asti lujaa ajanut Eero Remes kaasutteli koko päivän kovaa ja tarkasti ja pokkasi näin ollen niin luokkavoiton kuin yleiskilpailunkin voiton itselleen. Mies ei kuitenkaan ollut ajosuoritukseensa täysin tyytyväinen.
Hölmöjä virheitä tuli tehtyä sillä ykköspätkällä ja vähän yhden mäen jälkeen horjahdin ja joutui vähän nostaa pyörää siitä pystyyn. Ja sit kakkosella kanssa lipes uralta ja siellä oli sellainen iso kivi vastassa, niin piti sit kaatua ennen sitä ihan hiljaista vauhdista, mutta meni kytkin kahva poikki, niin se vähän hankaloitti. SM2-luokassa ei Roni Nikanderin vauhdille löytynyt kunnon haastajia ja hän ottikin suvereenin luokkavoiton 3 minuutin erolla toiseksi sijoittuneeseen Lauri Pohjoseen. SM3-luokassa käytiin hurjaa taistelua Erikssonin ja Tarkkalan välillä. Tarkkalan kuitenkin johtaessa kisaa viimeisille pätkille asti. Maalissa Erikssonilta ei kuitenkaan löytynyt luottoa oman vauhtinsa riittävyyteen. No, jos Tarkkalalle mitä virheitä tässä tullut, niin uskon, että Tarkkala kyllä voittaa tämän kisan, mutta tämä vikakierros meni omaan ja kyllä tuntui kulkevan ihan hyvin tossa, ettei sen puoleen mitään. Tarkkala tuli päivän loputkin pätkät lujaa tietäen, että Eriksson yrittää varmasti taistella voitosta. Moottoriurheilussa voi kuitenkin tapahtua mitä vain, ja tällä kertaa oli Tarkkalan vuoro kärsiä epäonnesta. Lähti ketjut 2 kertaa, en tiedä mikä oli syy. Ekan kerran kyllä mä huomasin, että vähän otti kiinni. Ei mun siinä hirveän kauaa mennyt. Mä pääsin 100 metriä lähti uudestaan. Mä yritin tulla lopun niin kovaa kuin pystyin, mutta kyllä mä luulen, että Toni vie. Ja niinhän siinä kävi, että Eriksson nappasi lopulta luokkavoiton itselleen 16 sekunnin erolla Tarkkalaan. Katsotaan vielä luokkien tulokset. Eriksson oli kisan jälkeen tyytyväinen suoritukseensa, vaikka kisa ratkesikin tekniseen vikaan. Harmi vaan, kun tuollainen tekniseen virheeseen kaatui Tarkkalan meno siinä, mutta on ihan tyytyväinen kyllä niin päivän ajoon ja reittiin. Tyytyväinen oli myös yleiskilpailun voittaja Remes, vaikka pätkät eivät häntä erityisesti miellyttäneetkään. Muutamat lipat tuli päivän aikana heitettyä ja ei muuta sen ihmeempää, että olisinko kaatunut 4 tai 5 kertaa. Että hidasta pätkää ei oikein mun makuun, mutta kaikillehan se oli sama. Näin on Nurmijärven osakilpailu saatu pakettiin. Missään luokassa ei mestaruutta vielä varmistettu, joten jännitettävää jäi myös kauden viimeiseen eli Nummelan osakilpailuun. Ennen Nummelan osakilpailua katsotaan, kuinka Enduron huippulupaus Joni Kaivolainen valmistautuu kohti Enduro-ammattilaisuutta 5-kertaisen maailmanmestarin Petteri Silvanin opissa. Jos haluat mestariksi, niin kaiken avain on tässä. Ykkösen jälkeen kakkoskohta harjoitellaan, niin se aloitetaan siitä, että ruvetaan kasvattaa kaikkea siihen mestaruuteen vaativaa niin enemmän ja enemmän. 3. harjoittelu. Ja sen jälkeen kun ollaan harjoiteltu, niin tulee 4. tekniikka, mikä rupeaa kattaa sitten siinä vaiheessa miehen ja pyörän tekniikan. Mitä enemmän sä ymmärrät siitä pyörän tekniikasta, niin se helpompi teistä on rakentaa yhteinen työkalu. Eli tässä on nyt yksi työkaluista, millaisella tehdään tätä hommaa tämmöisestä, niin sun pitäisi sitten niinku rakentaa sit semmonen vehe, millä sä itse tykkäät ajaa. Tangot laitetaan semmoset, millä on totuttu tekemään töitä, kahvat, kaikki kahvakulmat, penkin korkeudet, katollaan sun painot ja kaikki vähän ajotyylit sun muut, niin lähdetään muokkaamaan jousitukset. Sitten kun ne saadaan pelaa hyvin, niin sitten voidaan ruveta hienosäätään pikkusen koneita
välityksiä, suhteellisen rajattomasti melkein mitä vaan. Jos sä muutat jotain, sun pitää tietää, miksi sitä muutetaan. Ensin mitä siitä alettaisiin muuttamaan, että sitä saataisiin hyvä. Syyllistä ei haeta siitä, miksei pärjätä tai mikä on se, että vauhtia ei löydy, niin siitä niin sanotusta työkalusta. Eli nopeasti just korvien välistä löytyy syy. Siitä lähdetään, että pyörä on niin kun istut sen kyytiin, niin voit sanoa, että kyllä mä tällä pystyn töitä tekemään. Ja mitään ei koskaan muuteta sen takia, että kun muutkin on muuttanut. Kaikkeen pitää olla syy, mitä tehdään. Niin. Noin, siinä muutama tommonen pikku näyte ja niitä harjoittelet, niin mikä se siitä lähet tiemestaruksi, ettei muuta kuin Reeni. Onnea valitsemallasi tielle. Kiitos. Kauden viimeinen osakilpailu ajettiin Vihdin Nummelassa. Kesä oli kääntynyt syksyksi ja kisa-aamu valkeni kylmän sumuisena. Viimeiseen osakilpailun lähdettäessä tasaisinta oli SM2-luokassa, jossa Roni Nikanderin kaula Lauri Pohjoseen oli ainoastaan 10 pistettä. Vaikka Nikanderilla riittäisi Suomen mestaruuteen kolmossia, ei mies halunnut lähteä liikaa varmistelemaan. No siis ton ekan kierroksen tuo ajaa semmoista hyvää reipasta kyytiä, mutta semmoitti, että pelit pysyy ehjänä, kun siellä on tarkasti ajettavia paikkoja, ettei haeta pyörää justiinsa. Että sillä taktiikalla ja katsotaan, kun kolmossia riittää, niin ollaan ainakin siellä, mutta kyllä me voitaisiin tänään lähteä ajamaan. Nummelan pätkät olivat ennakkoon ajateltuna vaihtelevia ja teknisesti haastavia, joista yksi sijoittuisi Vihdin laskettelurinteisiin. Näyttää hyvältä, että on aika erilaista maastoa sitten pätkältä toiselle, että kolmospätkä, se laskettelurinteen pätkä, niin varmaan ehkä hienoin pätkä, että se on aika teknisesti vaativa pätkä, että on väärinpäin kallistettuja kurveja ja liukasta tulee varmasti olemaan, että pidin paljon pätkistä. Kylmässä säässä startattu kisa laittoi kuskit koville pitkillä siirtymillä, mutta maastokokeilla mentiin silti lujaa. Nummelan moottorikerhoa edustavalla Nikanderilla oli kotikenttäetu ja päivän pätkät olivatkin tuttuja. Heti alusta asti Nikander repi hurjaa eroa haastaja Lauri Pohjoseen. Pohjonen tunnusti realiteetit ja keskittyi vain omaan ajoonsa. Roni on tainnut pikkasen tahkoa näitä reittejä, että ei todellakaan, kun ei muuallakaan pysty haastamaan, niin vielä vähemmän täällä, että ajetaan sitten kakkossia. Voitais nyt tänään vaan saada mahdollisimman hyvän ajon. SM1-luokassa Eero Remes piti aamupäivän selvästi kovinta vauhtia, vaikka monta viikkoa vaivannut sitkeä flunssa verottikin voimia. Jari Mattilan reilu pistejohto takasi sen, että hänen ei tarvinnut ajaa voitosta, vaan heikompikin sijoitus riittäisi. Varmistelle mies tuntuikin tulevan, sillä sen verran isoja eroja Remekseen syntyi. Mattila ei ollut omaan ajonsa ollenkaan tyytyväinen. Pätkät on ihan hyviä, mutta ei ajamista tule yhtään mitään. Että yritän ajaa varman päälle ja pieniä virheitä tulee koko ajan ja kun yrittää välttää niitä isoja virheitä, niin jotenkin se ei vaan tökkii ja ei pysty kyllä yhtään nyt nauttimaan. SM3-luokan kärjessä nähtiin tuttu taistelupari. Marko Tarkkala ajoi pohjaajan kisan jokaisella pätkällä ja vei Nummelan osakilpailuvoiton itselleen. Mestaruuteen voitto ei kuitenkaan riittänyt, sillä reilussa pistejohdossa Nummelan kisaan lähtenyt Toni Eriksson ajoi varmasti toiseksi ja voitti näin ollen ensimmäisen Enduron Suomen mestaruutensa. Tykkäsin reiteistä tosi paljon ja tosi hyvä kilpailu. Ei siinä
tykkäsin laskettelukeskuksen Pihtiskiin mäistä paljon, että sellaista kun pääsisi treenaamaan joskus, niin olisi kyllä hienoa. Minkälainen tunne jäi tästä koko SM-kaudesta? No tosi hyvä, kun tässä kumminkin käydään talvikisat ja sitten kesäkisat erikseen. Tosiaan ensimmäinen SM-mitalli aikuisten sarjassa ja iso luokka ja saman tien otettiin kultaa, niin todella tyytyväisin mielellä lähdetään kotiin täältä. SM2-luokassa ei loppupäivänä enää yllätyksiä nähty. Roni Nikander ajoi kotikisansa voittoon lähes näytöstyyliin. Kakkostilalle ajoi lähes yhtä varmalla suorituksella Lauri Pohjonen ja näin ollen kauden jokaisen osakilpailun kärjessä nähtiin pari Nikander-Pohjonen. Nikander oli kisan jälkeen tyytyväinen endurokauteensa. Tosi hyvä, että mä voitin kaikki 4 osakilpailua, mitkä laskettiin mukaan, niin ei se nyt paljon paremmin olisi voinut mennä. SM1-luokassa pystyi Eero Remes ajamaan pohjat päivän jokaisella pätkällä flunssasta huolimatta. Vaikka Remes saikin 2 viimeisen osakilpailun voitot itselleen, rokotti Jämsän keskeytyspistepottia sen verran paljon, että mestaruus meni Jari Mattilalle selvällä erolla. Jari Mattila ajoi takkuisuudesta huolimatta kisan kakkoseksi ja oli mestaruuteensa tyytyväinen, vaikka kausi ei ollut hänellekään helppo. Hyvä tunnehan nyt jäi, kun mestaruus tuli, mutta talvikausi ei mennyt ihan henkilökohtaisesti nappiin, että sieltä olisi voinut ottaa yhden voiton. Oli vähän epäonnea ja sitten on ollut tämän kauden mittaan pieniä loukkaantumisiakin, ettei tämä nyt ihan helppo kausi ole ollut. Että tosi jos ajatellaan mestaruutta, niin kyllähän toi Remeksen Eero antoi tuollaisen aika mukavan lahjan tuolla Jämsässä, kun se keskeytti siellä. Mutta pyörä on pelannut hyvin koko vuoden ja ei ole sen puoleen niin kuin menetetty pisteitä sitten. Kyllä tässä nyt hyvä maku jäi. Tässä vielä Nummelan osakilpailun tulokset. Ja tässä Enduron SM-sarjan lopulliset tulokset. Suomen mestaruuksiin siis Mattila, Nikander ja Eriksson ja nuorten luokassa ylivoimaiseen Suomen mestaruuteen ajoi Emil Pohjola. Näin on Enduron SM-sarja saatu päätökseen ja juhlatunnelmien myötä siirretään katseet kohti kautta 2014.